Mä oon osallistumassa kisaan, jossa tuhannet 3D-artistit tekevät samasta templateista erinäköisen työn. Mun idea on tehdä tää kuljetusrobotti, joka hyppää nousevan sillan yli ja tuo asiakkaalle sen tilaamat tuotteet. Monet oli laittanut kommentteihin, että lisää joku eläin juoksemaan tie yli, mutta mä en kerennyt lisätä sitä juokseen tien yli, joten mä laitoin sen tähän alkuun juoksemaan puuta pitkin. Sitten oltiin muutaman kertaan kommentoitu, että lisää lentokone taivaalle. Sen mä koitan lisätä huomenna, koska tänään oli kiire tehdä muuta. Nimittäin palautuspäivä on huomenna, eli tää koko video pitäisi saada ulos mahdollisimman pian. Ja niin kuin pari videoa sitten mä sanoin, niin siinä kestää todella kauan. Niin mitä mä oon tänään joutunut tekemään, niin jakaa kaikki asiat osiin ja miettiä mitkä niistä on tärkeimmät ja mitkä pitäisi renderöidä parhaimmassa laadussa. Ja mille kaikille riittää vähän huonompikin laatu. Eli se näyttää suunnilleen tältä. Esimerkiksi meillä on pelkästään robotti, joka on 4K:ssa täydellä laadulla. Ja sitten meillä on silloin tää puoli, joka taitaa olla pikkasen huonommassa laadussa, mutta kuitenkin hyvässä laadussa. Esim. Tosi kaukana taustalla olevat objektit, niin ne on huonommassa laadussa, samoin vaikka toisella puolella silta olevat talot. Tää koko päivä on mennyt näitä säädettäessä, koska tän koko yön näiden pitäisi renderöityä ulos. Tähän olisi kyllä hyvä jättää paljon enemmän aikaa, mitä mä jätin. Mutta koska mulla oli koko tähän työaikaa vaan noin 11 päivää, niin enempää ei oikein ollut mahdollisuuttakaan jättää. Ja toivottavasti huomenna nämä renderit alkaa olla valmiita ja päästään yhdistelemään näitä ja ehkä lisäämään vielä viimeisiä yksityiskohtia esim. Sieltä kommenteista. Eli tältä päivältä kaikki oli tässä. Huomenna varmasti siirrytään videoeditointiin, missä pitäisi saada tää kuva näyttämään hyvältä ja lisätään kaikenlaisia efektejä. Eli huomiseen!